Ja sen takia mä oon niinku huolissani, että kun tää uusi polvi kasvaa tähän niinku maailmaan koko ajan kriiseissä, niin se kuva tulevaisuudesta voi olla aika niinku pessimistinen ja huono ja vääristynyt. On ahdistusta, on paniikkia, on huolia. Ja mä joskus niinku, oli tilanne, missä siis nuori lapsi kysyi vähän niinku huolissaan vanhemmilta, että mitä sitten, kun koneet on niinku vallannut maailma, tuleeko robotit viemään kaikki työt, ja sitten me jotenkin niin kuin huolen kanssa tuli kysymään, ja nuori lapsi, pieni lapsi tuskin niin kuin itse keksi olla huolissaan tosta, vaan se on jostain napannut sen. Ehkä se on kuunnellut vanhempiaan tai se on kuunnellut jostain lähetyksestä jonkun jutun, mutta tavallaan se perintö, mikä me jätetään, niin pitäisi olla aika varovainen siinä, että me jätetään heille kuitenkin mahdollisuus, niin kuin kuvat, että tästä päästään eteenpäin. Perttu Pölönen, ihan mahtava saada viettää sun kanssa seuraava tunti. Kiitos, kun pyysit vieraaksi. Sä oot kirjoittanut, sulta on tullut ulos tulevaisuuden identiteetit-kirja, ja tämän niin kun, meillä on Sava Kustantaja Otava, ja sitten tämän niin kun innoittavana päätettiin, että tehdäänpä keskustelu, ja ajatuksena, että keskustellaan identiteeteistä, mutta keskustellaan mielellään myös kaikesta muusta. Hyvältä kuulostaa. Hei, mikä sulla on nyt? Me kuvataan tätä tammikuussa 2021, niin mikä sulla on tällä hetkellä sun niinku mielenmaisema? Mikä on päällimmäisenä? No, toiveikkuusuutta vuotta kohtaan varmasti. Saa nähdä, milloin kukakin tätä katsoo, mutta kun viime vuosi oli mitä oli, niin on semmoista toiveikkuutta, että tästä eteenpäin, tästä ylöspäin. Jos tarkkoja ollaan vielä, niin nyt on siis 7. päivä ja viime yönä oli Yhdysvalloissa, tai tuli sieltä uutisia. Hurjia uutisia. Ja se niinku ehkä laittaa myös miettimään sitä, tai mä huomasin, että musta ainakin nousi sellaisia ajatuksia, että mitä se oikeasti tarkoittaa se niinku halu olla oikeassa ja mihin se vie meitä. Et kun on niin kova tarve osoittaa ja jotenkin olla oikeassa, ja se menee niin pitkälle, että me ei enää tulla muiden kanssa toimeen, niin tähän liittyen on paljon ollut nyt jotenkin aamulla ajatuksia. Mutta mä oon jo jonkin aikaa puhunut työelämän vallankumouksesta ja tulevaisuudesta, ja mua tituleerataan futuristiksi, ja mä oon monesti sanonut, että mä uskon, että seuraavaksi tulee inhimillinen vallankumous. Ja puhut paljon rakkaudesta ja tämmöisistä arvoista, inhimillisyydestä ja empatiasta. Ja mä toivon, että nämä niin kuin on tavallaan myös niitä oppitunteja, mitkä vähän niin kuin vie meitä siihen suuntaan. Se ei käännä kelkka, mutta ehkä se kiihdyttää sitä tarvetta, että me huomataan, että minkä varan oikeasti kannattaa rakentaa, mikä kestää aikaa tulevaisuudessa. Niin toivon, että siihen suuntaan mennään. Mikä sun eka fiilis muuten oli, kun sä avasit aamulla uutiset? Mä itse asiassa illalla vai seurasit sä niitä yöllä? Mä olin illalla vielä hereillä ja sitten tietenkin seurasin. Ja mullakin on ystäviä, jotka on siellä ihan Capitol Hillillä töissä. Ja on itse ollut siellä ja muistan tavallaan, että hei, tuossa on tuo kulma ja ton takaa mennään tonne ja näin. Olihan se niin kuin, kun niitä tietoja tulee myös ripotellen, niin sitä niin kuin varoo jotenkin luomasta jotain mielikuvaa vielä liian aikaisin, liian varhaisessa vaiheessa, vähän niin kuin koronan suhteen. Et se on ehkä ahdistavaa just se, että kun ei vielä tiedä ja tulee sieltä täältä rippeitä, sitten vasta kun me tiedetään vähän enemmän ja tilanne alkaa olla, niin kuin, että meillä on kuva siitä, niin sitten voi niin kuin hengähtää, että okei, tämä tapahtui, näin tässä on. Mutta kun siinä vaiheessa, siinä niin kuin kriisikohdassa, siinä niin kuin kiihtymisvaiheessa, niin ei vielä niin kuin oikein tiedä, että mihin tämä johtaa, mitä tämä on, mitä tästä pitää ajatella. Yritin pitää semmoisen maltin, että vaikka samaan aikaan hirvittää, niin jotenkin, että no, nukutaan yö, katsotaan mitä sen jälkeen tapahtuu. Mutta ehkä tämäkin on, niin kuin, jos tästäkin pitää joku oppi saada, niin mä oon huomannut viime aikoina paljon miettineeni sitä, että kun me ihmiset osataan muuttua sit, kun on pakko, mutta aika harvoin me osataan tehdä se ennakoiden. Tai sanotaan näin, että me odotetaan, että se tulee lähelle tai jotenkin omakohtaiseksi tai me saadaan niinku isompi varoitus. Et vaikka me nähdään nyt jo merkkejä, eihän tämä niinku sinänsä yllätyksenä tullut. Niin onhan niinku arvuuteltu, eikö niin, että jos syksylläkin arvuuteltiin, että mitä kaikkea tässä voi käydä, niin toihan oli yksi, mitä on heitetty skenaarioon. Ja just se, että tavallaan ei tämmöiset niinku tuu tyhjöstä, vaan ne on kytenyt, ne ilmiöt on ollut siellä ja me ei olla saatu niitä hallintaa ja nyt tavallaan se ryöpsähtää. Ja jotenkin tämä, että ihmiset, niinku,
et vaikka vuosi sitten, niin Australiassa palo miljoonia hehtaareja metsää. Niin. Ja jokainen tietää, että ilmastonmuutos on todellinen ongelma, mutta se ei ollut silti se miljoonien hehtaarin metsäpalo tarpeeksi iso juttu meille, koska ei me täällä Suomessa tai täällä päin, niin ei me reagoitu, ei me muutettu oikeastaan mitään sen suhteen. Mm. Jos Lappi olisi ollut ilmiliekeissä, niin viimeinenkin olisi herännyt, hei nyt. Mutta me selkeästi sanoit, että hei, nuo metsäpalot on iso juttu, mutta ei tämä vielä hetkauta meitä. Me tarvitaan isompi varoitus, sen pitää tulla lähemmäs, se pitää olla vielä merkittävämpää. Pandemiat on samanlaisia juttuja, että me nähdään, että hei, kiihtymisvaihe tai jotain muuta, mutta ei vielä. Niin. Sitten kun se tulee, että hei, nyt on pakko, niin. Wow, niin sitten me pystytään. Tai me tiedetään, että ei kannata syödä epäterveellisesti. Ja kaikki tietää, että älä ota joka päivä sitä hampurilaista, mutta sitten vasta kun tulee sydänkohtaus, niin sitten muututaan. Et me ollaan huonoja niin kuin oppimaan tarpeeksi ajoissa niistä varoituksista. Mm. Ja ehkä tämäkin nyt, mitä viime yönä tapahtui, niin on ehkä just sitä, että no, ne varoitukset oli siellä. Ei se tullut yllätyksenä, mutta sen piti tulla lähelle. Ja nyt tapahtui ehkä se muutos, että hei, nyt se kelkka kääntyy. Ja nyt mennään siihen inhimillisemmän, siihen parempaan suuntaan. Mm. Mutta sen piti tavallaan tulla aika lähelle. Mm. Ja mä toivon, että tämä on niin kuin se oppitunti, mikä tästä nyt otetaan. Mm. Että josko tämä nyt olisi jo tarpeeksi iso varoitus meille, että me uskotaan. Toi, ihan hirveän hyvä jotenkin niin kuin kuva tästä, että miten ihminen toimii. Mun on tehnyt itse asiassa mieli kysyä sulta nyt sit sellaista asiaa, kun me ollaan eletty tätä covid-aikaa ja tällaista. Niin kuin, sä oot tällainen multitalentti, niin kuin nuori älykkö ja säveltäjä ja futuristi. Siis ajattelet saada tällainen titteli itselleen, kun olla futuristi. Sitten mä haluan jotenkin henkilökohtaisesti kysyä sulta, että miten... Tai pystytkö edes vertaamaan sitä, että miten se, mitä kaikkea sä ymmärrät ja tajuat, niin auttaa sua esimerkiksi tämmöisenä vuonna, missä kaikki on mennyt uusiksi? Eli tavallaan jotenkin se, että onko sun niin jotenkin helpompi suhtautua kaikkeen, tai onko se sillä, että kyllähän mä tämän tiesin, että tämä tulee olemaan näin? Vai, niin, no okei, okay. Niin, tämä on tämmöinen ympäripyöreä kysymys, mutta se on niin kuin ollut mulla semmoinen, minkä mä haluan sulta kysyä. Siis varmaan kaikki pystyy siihen samastumaan, että monethan meistä tietää vähän niin kuin, että miten kannattaa olla, ajatella, elää niin poispäin. Mutta sitten vasta kun me päädytään semmoiseen tilaan tai paikkaan, missä me tarvitaan niitä asioita, mistä me ollaan puhuttu, me vasta niin kuin opitaan, että mitä se sana tarkoittaa, mitä on ystävyys, mitä on rakkaus. Tavallaan, että sitten vasta kun me... Itse ollaan semmoisessa tilassa, että me voidaan alkaa niinku testaa, että osaanko minä elää niin kuin minä puhun. Niin ehkä tämä on myös itselle ja varmaan kaikille ollut sitä harjoitusta niinku tämmöisten erilaisten vuosien ja kriisien ja muiden läpikäyminen, että tavallaan olenko mä sisäistänyt sen, mitä mä niinku ainakin päällisin puolin tuntuu, että mä osaan puhua siitä. Tavallaan onko se oikeasti, että toteutuuko se, toimiiko se. nyt se testataan. Että kriisi herkistää kasvulle ja herkistää ylipäätään meitä. Reflektoimaan ja siinä mielessä se on niin kuin hyvä oppitunti. Mutta en mä sitten tiedä, niin kuin, tai sanotaan näin, että kun mun tehtävän kuva on yrittää ymmärtää maailmaa ja katsoa eteenpäin ja jotenkin tulkita sitä ihmisille tietenkin omasta näkövinkkelistä, niin eihän se toiminta voi olla, se toiminta ei voi tähdätä siihen, että mä osuisin oikeaan. Tavallaan se ei voi olla se, mikä määrittää, että kuinka hyvin mä onnistun. Eli sä et aseta sellaisia tavoitteita, että sä voit niinku 10 vuoden päässä sanoa, kattokaa nyt, täältä tapahtuu tämä, mitä mä silloin sanoin, niin, tai siis, vai onko se sitä? Nimenomaan ei. Et tavallaan se ei voi olla niin, että me niinku, et kuka osu oikeaan, kuka osaisi nähdä tämän aikaisemmin vai myöhemmin. Siihen ei pitäisi, tai siinä on ehkä mahdoton pyrkiä. Se mihin pitää pyrkiä, on se, että me puhutaan niistä asioista niin, että tietoisuus kasvaa. Ja kun tietoisuus kasvaa, me ollaan niin kuin palloteltu ja pureksittu jotain näitä skenaarioita, niin maailma on niin epävakaa ja epävarma, että ei me tiedetä, mitä tässä käy. Mutta sitten kun joku näistä todellisuuksista sit lopulta tapahtuu, niin, skenaarioista, niin se ei tule yllätyksenä. Mm. Me voidaan reagoida siihen. Ja se, että jos joku voi sanoa, että hei, Tuurila asuin oikeaan, niin se ei ole hienoa, vaan se, että me ollaan niin kuin tuotu näitä asioita keskusteluun ja pohdintaan, ja sitten kun pitää muuttua, me ollaan nopeita. Mm. Niin... Ehkä tänä päivänä, niin kun me ollaan jotenkin semmoisia, että me halutaan niin nopeasti laittaa asioille leimoja. Mm. Ehkä se tulee mediasta, mutta me tykätään määritellä ja niin kun me käytetään sitä määrittelyvaltaa, että joku asia on hyvä tai paha. Mm. Niin kun joku asia, että se on musta tai valkoinen, niin siitä pitää ajatella tällainen ja tälleen. Tulee joku ilmiö, sitten se heti niin kun määritellä, että se on tämmöinen. Mm. Ja Suomessa meillä
en tiedä voiko yleistää, mutta meillä vielä ehkä on semmoinen yhden totuuden, että näin se on, näin se meni, näin se niin sä puhut sun kirjassa hyvin, että Suomessa kaikki, mikä ei ole eksaktia, niin se on hähmäistä ja sen takia, että meillä on niin kuin, sulla oli tämmöinen lause kirjassa ja tavallaan, että sen takia meillä on tarve tehdä asioista eksaktia, jos ei ne ole sitä, niin sitten... Siis me ollaan insinöörikansa, niin, jos niin. Meillä ei ole yksiköitä niin. Ja numeroita ja arvoja ja siis niin kuin lukuarvoja ja niin sitten se tuntuu vähän niin kuin, että se ei ole olemassa. Se on vähän semmoista hippien omaa. Niin, ja sitten se tuntuu vähän ehkä todelliselta. Ja sitten se menee vähän semmoiseksi, niin kuin, että se ei ole niin, kuin niin merkittävää. Mutta mun pointti on ehkä tässä, että kun me tykätään niin kuin määritellä asioita hyviksi tai huonoiksi, niin ehkä tänä päivänä olisi viisautta vähän niin kuin odottaa, malttaa hetki, ennen kuin päätetään, että mitä mieltä mä oon tästä. Ja tänä päivänä jopa... niin kuin futuristit tai muut, jotka pyrkii sanomaan, että tämä on hyvä, tämä on huono, niin jopa sabotoi niin kuin sitä itse ennustusta. Siis mikä mun pointti on, miten että... Miten sä tarkoitat? Tarkoitatko sä, että futuristit itse sabotoi? Niin, tai sanotaan, no jos vaikka ensi viikolla olisi vaalit. Joo. Ja meillä on tietty porukka ehdokkaita. Ja nyt joku ennustaja, eukko, sanoisi, että hei, että tämä henkilö tai tämä puolue tai mikä tahansa pääsee eduskuntaan tai tämä tulee valituksi, niin kun se laitetaan tuonne nettiin, sitten tulee uutinen. Ihmiset lukee sen, että ahaa, että hei, että tästä povataan niin kuin voittajaa ja näin. Niin ihmisethän reagoi siihen. No, että ahaa, että jos se menee näin, ne alkaa pelaa sitä peliä, miettiä, että no mäpä äänestän tota. Tai nyt tässä tilanteessa mun kannattaa sittenkin mut vaihtaa mun ääni tolle. Ja ne muuttaa omaa käyttäytymistään riippuen siitä, että miten siitä puhuttiin. Eikö vaan? Sitten kun tulee vaan... tietyllä tavalla semmoista ennustamista, mikä tavallaan se ennustaminen vaikuttaa siihen itse lopputulokseen. Just, joo, nimenomaan, koska sitten kun tulee se vaalipäivä, niin sitten ihmiset antaa äänensä ja ne lasketaan ja sitten se menee siis ihan eri tavalla kuin mitä niissä ennakkokyselyissä oli. Ja sitten taas käydään se polemiikki, että miten näin saattoi käydä, niin poispäin. Mutta että jos se ennustajaeukko olisi tiennyt etukäteen, että miten se menee, mutta se ei olisi kertonut siitä, niin se olisi varmaan mennyt niin. Mutta se, että se tieto levisi, sai ihmiset muuttaa niiden käyttäytymistä, ja sitä kautta lopputulema oli eri. Niin mun pointti tässä on nyt se, että futuristit muut puhuu siitä, että miten tekoäly muuttaa maailmaa, miten robotiikka ja nanoteknologia, virtuaalitodellisuus, synteettinen biologia ja kaikki nämä, niin se voi jopa ironisesti kääntyä tai mennä just toisin kuin mitä nyt ajatellaan. Eli tarkoitatko siihen, että ihmiset sitten niinku herää siihen, että hei, me ei halutakaan, että nämä, pelkästään nämä rupeaa ohjailemaan meitä ja, no, ja mun pitää ymmärtää enemmän näitä asioita. Siis just näin, että tavallaan me niin kuin otetaan kantaa jo siinä matkan varrella, että mitä me ajatellaan tästä. Joo, että halutaanko näin. Me niin kuin samaa suuntaan mennä vai ei, ja sitten jotenkin se polku menee sitten vähän eri tavalla kuin mitä nyt näyttää. Että kukaan ei voi sanoa, missä ollaan vuoden tai viiden tai kymmenen vuoden päästä, niin on vaikea niin kuin jotenkin myöskään sitten ennakoida, että miten niin kuin semmoinen yleinen ilmapiirikulttuuri, että miten se kehittyy. Niin. Siis teknologia on tosi paljon helpompi ennustaa kuin ihmistä. Me voidaan sanoa, että missä meidän laskentateho ja tietokoneet ja muut vermeet on niin kuin 3 vuoden päästä. Mutta minkälainen kulttuuri meillä on 3 vuoden päästä? Minkälainen ilmapiiri? Mitä ihmiset ajattelee? Onko ne väsyneet? Se on täyskysymysmerkki. Ja sen takia niin kuin on hyvä, että puhutaan tulevaisuudesta, mutta ihminen ja ihmisen tulevaisuus on edelleen aika... Onko tämä, jos ajattelet, että kautta historian, niin aina sinä aikana on uskottu, että maailmanloppu tulee tänä aikana. Niin. Ja sitten sehän on tämmönen myöskin tämmöisten tietynlaisten uskontojen vähän tämmöinen niin kuin tapa, että maailmanloppu on ihan kohta ja parantakaan tapana ja tämän tyyppisesti. Niin onko se itse asiassa niin kuin, onko se itse asiassa juuri sitä, että sen tarkoituksena on saada ihmisiä ryhdistäytymään tai heräämään jostakin unesta? Niin. Vai miten sä näet sen, että ihmiset kautta aikojen kaikkina aikoina ennustaa sitä, että nyt tänä aikana tapahtuu se? Nyt se. No, mä en ehkä tiedä ihan suoraan sanottuna, että voi olla, että siinä on niin kuin semmoinen sense of urgency. Niin, että tiedätkö, että nyt niin kuin tapahtuu ja nyt... niin kuin nyt eletään erityisiä aikoja ja niin poispäin. Varmasti aina on ollutkin näin, mutta me ollaan kuitenkin epäonnistuttu näkemään, että se elämä jatkuu tästä kyllä kuitenkin tavalla tai toisella. Mä on edelleen aika niin kuin, mä uskon ihmisten sopeutumiskykyyn kyllä. Et kyllä tässä tavalla tai toisella pärjätään, mutta että, se vaatii totuttelemista, vaatii pois oppimista, vaatii aika paljon. Mutta ehkä se niin kun ylipäätään tänä päivänä tässä informaatiotulvassa, missä me eletään, niin se, kuka pitää sitä puhetta, kuka saa sen mikrofonin ja valokeilan ja kuka saa sen
mahdollisuuden ensimmäisenä määritellä, että mitä tämä oli, niin, niin silloin ihan valtavasti valtaa. Niin. Ja se, että kun joku niin kun kertoo, että nyt ajat ovat tällaiset, tai nyt se maailma näin loppuu, tai nyt kohta tulee tuo, niin, niin pitää olla mun mielestä pitää tuntea olonsa aika nöyräksi, kun lähtee niin kun muiden puolesta jotenkin yrittää selittää asioita, tai jotenkin niin kun vetämään asioita yhteen, että näin se on. Et vaikka tälläkin hetkellä mä mietin itse paljon sitä, että kun puhun näistä teemoista, niin minkälaisia mielikuvia käyttää, mitä sanoja käyttää, koska mä oon huomannut tuolla, kun Suomessa ja maailmalla pyörii ja puhuu, niin eri ikäiset aika eri tavalla suhtautuu tulevaisuuteen. Monet, jos on niinku selkeästi vanhempaa ikäluokkaa, niin ne ehkä vähän katsoo taaksepäin haikailen ja nostalgisoi, että niinku jotenkin näin. Nuoremmat on sen sijaan niinku aika pelokkaita tulevaisuudesta. Molemmat katsoo niinku eri suuntiin eri tavalla ja mä oon niinku alkanut miettiä sitä, että miten me luotaan semmoinen ilmapiiri, että me oltaisiin optimistisia. Mm. Että jos tällä hetkellä media niin kun pyrkii tavallaan antamaan meille hyvin karkeita, isoja kuvia, että tämä työpaikka, nämä alat katoavat, näin kone voittaa ihmisen, näin se ja tämä ja tuo, niin tavallaan, jotta mainostajat saa rahaa, me ollaan valmiita niin kun boostaamaan dystopioita. Ja se ei ole kovin hyvä vaihtokauppa. Miten se suomentaisi dystopian, kun aina tulee kritiikki, että jos käytetään sivistyssanoja. Siis kauhukuvia. Niin, kauhukuvia. Että tavallaan, et onko se sen arvoista, että me levitetään tällaista tunnelmaa, ihan vaan, että se bisnesmallin myötä ne mainostajat saa klikkeistä rahaa, että sun pitää klikata. Niin, koska media on mitä suurimmassa määrin, se on kriisibisnestä ja se elää kriiseistä ja se on tavallaan hyvin tarkoituksenmukaista, että tavallaan luodaan niitä uhkakuvia, jotta, koska se hätä saa ihmiset ostamaan ja klikkaamaan. Niin, ja siis se toimii. Niin, siis, se toimii erittäin hyvin. Ja sen takia mä oon niinku huolissani, että kun tämä uusi polvi kasvaa tähän niinku maailmaan koko ajan kriiseissä, niin se kuva tulevaisuudesta voi olla aika niinku pessimistinen ja huono ja vääristynyt. On ahdistusta, on paniikkia, on huolia ja mä joskus niinku oli tilanne, missä siis nuori lapsi kysyi vähän niin kuin huolissaan vanhemmilta, että pitää sitten, kun koneet on niin kuin vallannut maailman, tuleeko robotit viemään kaikki työt. Ja sitten me jotenkin niin kuin huolen kanssa tuli kysymään. Ja nuori lapsi, pieni lapsi, tuskin niin kuin itse keksi olla huolissaan tuosta, vaan se on jostain napannut sen. Ehkä se on kuunnellut vanhempiaan tai se on kuunnellut jostain lähetyksestä jonkun jutun, mutta tavallaan meidän se perintö, mikä me jätetään, pitäisi olla aika varovainen siinä, että me jätetään heille kuitenkin mahdollisuus, sellainen niin kuin kuva, että hei, tästä päästään eteenpäin. Ehkä tämäkin on se, mikä tulevaisuuskeskusta välillä mua vähän hiertää, että kun me tykätään niin nopeasti mennä niihin leimoihin, mistä mä äsken puhuin, että hyvä tai paha, onko maailma parempi kuin ennen, onko maailma huonompi. Ja aina kun joku sanoo niin kuin parempi tai huonompi tai näin, niin mun mielestä se on hirveä yleistys, kun ajatellaan, että se on monessa eri mielessä. Joo. Tiedätkö, niin kun, se on ton erilainen. Mä jaan sun kanssa jotenkin ton. Siis musta on ihana ensinnäkin kuunnella sua ja siis kauhean niin kun raikasta. Ja mä tykkään tosta sun tavallaan tommosesta optimistisuudesta, koska helpostihan tulevaisuuden ennustamiseen nimenomaan, tai ennustamiseen, siis skenaarioajattelu liittyy semmoinen niin kun, just, että nyt me elämme todella isoja murroksia ja jotain ihan kohta tapahtuu. Niin voi hetki, nyt mulla katkesi tämä ajatus. Niin tämä huoliajattelu, siihen mä olin jotenkin, sitten mun piti kysyä sulta, että mistä sä oot saanut tämän tämmöisen niin kuin optimistisuuden tai toiveikkuuden tai tämmöisen niin kuin ilmavuuden, mikä tässä sun ajattelussa on, koska jos ajattelee niin. vaikka kun kuuntelee Hararin puheita, niin mä itse tykkään todella paljon hänen teksteistä, mutta siinä on semmoinen valtava niin kuin agitoitunut paatos, jossa hän on hyvin huolissaan kaikista asioista ja mun mielestä hän on huikea ajattelija. Mutta sitä mä mietin aina, että mihin tämä tarvitaan, tämä tämmöinen kuitenkin semmoinen, niin kuin, että tulee vähän semmoinen niin kuin hädän ilmapiiri. Niin, onko se keino, onko se tietoista vai onko se jotenkin aitoa? Mä en tiedä. Mulle. Niin, onko se tahatonta, niin. Että se on vaan jotenkin se. Ja sitten mä välillä miettinyt myöskin sitä, että onko se että kun se englanti ei ole se äidinkieli, että tavallaan, niin kun, mä en tiedä, onko se hänen äidinkieli hebrea tai niin kuin näin, että jotenkin että se niin kuin retorinen kulttuuri on niin kuin erilaista ja se puhumisen tapa. Jep, ja varmaan just käännetään englanniksi, niin englannissakin sitten vähän ehkä erilaisella kulmalla näistä puhutaan, tai Amerikassa siis. Mutta mulle ehkä siis
se kokemus, kun mä olin Piilaaksossa siis opiskelemassa ja käymässä näitä juttuja läpi. Eli siitä on joku 3-4 vuotta. Siitä on joo, 4, itse asiassa 5 vuotta tulee kohta. Mutta siis se oli semmoinen, että muhun pumpattiin steroideja, semmoista maailmanmuutoshenkeä. Ja sitten ehkä hetken päästä saa vähän perspektiiviä, tavallaan osaa laittaa sen kontekstiin. Kun sä sanoit, että pumpattiin steroideja ja maailmanmuutoshenkeä, niin oliko siinä plussa tai miinus? Oliko se niinku uhka vai mahdollisuus merkitystä? Siis se oli steroidit? Plussa. Siis se on niinku ehkä poikkeus. Kyllä Piilaakso on paljon sitä miinusta, siis sitä, että niinku se on bisnes ja tulevaisuus, se semmoinen niinku huolen ja pelon ilmapiiri, ja sitten niinku, että tarjotaan siihen apua, niin se on ihan bisnes. Mutta tämä oli ehkä enemmän plussaa kuitenkin, mutta sanotaan näin, että sitten kun mä myöhemmin menin, perustin ystävän kanssa non-profitin ja lähdettiin Myanmariin kehittää sitä Piilaaksosta. Ja sitten alkoi saamaan vähän perspektiiviä ja katsoa vähän erilaista ympäristöä ja jotenkin hetki kului aikaa. Ja sitten alkoi nähdä se, että se valtava ja uskomaton insinöörin maailman ylistys, mikä Piilaaksossa on, ja se semmoinen, että teknologia korjaa kaikki ongelmat, niin alkoi saamaan vähän sellaista, että ehkä se ei olekaan ihan kaikki kaikessa. Se teknologia ei niinku yksinään ehkä olekaan se ratkaisu. Ja silloin alkoi tulla semmoista, että mitä me tarvitaan se ihminen, se ihmisyys, sen ymmärrys. Ja sitä kautta mulle ehkä on tullut tätä, että meidän pitää niinku vastapainottaa tätä tulevaisuusteknologia niinku imua sillä, että se ihminen ei unohdu. Niin. Ja monesti se teknologia muu, niin se tavallaan on sitä, että niinku, et painetaan ja kovalla forcella jotenkin, että maailma muuttuu näin ja näin. Niin mä ehkä itse mulle tuli semmoinen vastareaktio. Et mä ymmärrän sen ja mä oon niin ollut siellä aika ytimessä ja se on tepsin myös muhun. Mutta nyt huomaa, että et se on kiinnostavaa, mutta se ei ole kaikki kaikessa. Että tarvitaan jotain muutakin. Niin ja tää mun piti siis, kun mä äsken vähän sokeltelin sitä, että mihin mun, niin jotenkin se, että suhtaudutaanko me niin kuin siihen, että maailma on menossa huonompaan suuntaan tai maailma on menossa niin kuin parempaan suuntaan. Niin. Ja nythän on näitä, vaikka nyt tänäkin vuonna tämä hyvän historia on ollut hyvä esimerkki siitä, että se on vaan niin kuin tapa, miten asioista niin kuin kerrotaan. Kyllä. Mut mihin, jos mä, tai minkälaiseen tulevaisuuden kuvan sä, tai miten sä näet? Mä en edes kysy usko, koska mä ajattelen, että se on niin kuin uskonto, että mitä näkyjä ihminen näkee niin kuin tulevaisuudesta. Mutta miten sä niin kuin näet, että minkälaisessa maailmassa sä elät itse esimerkiksi 50-vuotiaana? Siihen on nyt 25-26 vuotta. Mahdotonta sanoa. Siis, kun mä mietin lähinnä yhtä sitaattia, mikä mulle tuli mieleen. Douglas Adams on sanonut, että kaikki mikä keksitään, kun sä oot 0-15-vuotias, se on osa elämää ja luonnollista. Ja se on, niin kun me otetaan se itsestäänselvyyteen, on sitten lentokone tai juna tai sydämen tahdisti. Mutta sitten kun sä oot 15-35, niin yleensä silloin asiat on niin kun suurellisen kiinnostavia, hienoja ja innostavia. Jotenkin, että mä ajattelen, että se muuttaa kaiken. Se on, niin kun, siitä voi tulla sulle ura ja se voi, niin kun sä perustat sun identiteettiä elämään sen varaan. Okei, että jotain uutta tulee ja sä lähdet sen aallonharjalle mukaan. Ja sitten sillä on niin kun puoli vitsillä, mutta se sanoo sen, että sitten kun sä oot täyttänyt 35 tai tämä oli, ehkä se on nykyään, no ei niillä numeroilla väliin, mutta tietyn pisteen jälkeen, niin kun keksitään uusia asioita, niin meidän reaktio muuttuu. Ja yleensä se on se, että tuo, mitä nyt keksit, se on vastoin maailman luonnollista järjestystä. Näin ei voi, että toi on niinku huono juttu ja paha juttu. Ja mietin, että kun mä oon 50, niin että osaanko mä edelleen olla optimistinen ja ottaa asioita vastaan, että hei, että niinku, tämä vie meitä eteenpäin oikeaan suuntaan ja näin poispäin, vai onko mä jotenkin niin kun ajatellut löytäneen, että kun näin se toimii ja tämä on se, miten on hyvä ja tämän jälkeen niin kun tätä ei kannata niin kun horjuttaa. Ja onhan mulla nyt jo, mä tunnistan nyt jo itsestäni semmoisia juttuja, että niin kun on asioita, mitä ei kannata horjuttaa. Kuten esimerkiksi? Mikä? No se, että jotain voi tehdä, ei tarkoita, että niin kannattaa tehdä. Okay. Ja toi on ehkä yksi viime vuoden iso teema, koska tuntuu, että tänä päivänä niin yllätyksellisyydestä maksetaan. Jos sä oot futurista tai muu, sä voit keksiä jonkun hyvän idean ja ajatuksen. Sä meitä sanot sen seminaarisaalissa jengi sille, että vau, mä sain uuden idean. Ei idealla ole mitään arvoissa, on täysin niin kuin turha. Siis sanotaan näin, että se, että meillä on mahdollisuus tehdä jotain tosi hienoa, ei vielä ole peruste, että kannattaako. Siis vaikka lentävät autot. Sä kerran sanot sen, kaikki muistaa sen loistavaa, että hei, vau, wow, tähän on tulevaisuutta. Miksi ihmeessä meillä on lentäviä autoja? Mä en niin keksi tavallaan, että me ei haluta, että kohta meillä on valtavasti äänisaastetta. Ja siis ihan viimeinen, mieluummin maan alle. Jos pitää, niin hyperloopit ja mennään niin kuin näin. Mutta se, että jotenkin
se, että me voidaan ajatella jotain, me voidaan tehdä jotain, niin me ei niinku automaattisesti ajatella, että hei, toi on tulevaisuutta. Tarvitaan lisää niin kuin viisautta sanoa, että kannattaa, onko se hyvä juttu vai ei. Että vaikka teknologialla voidaan tehdä uskomattomia juttuja. Niin, ja se on niin kuin mahdollista teknisesti. Niin, ja niin, ja se, moni se, asia on nyt jo, mitä ei kuitenkaan vieläkään tehdä eettisistä niin. syistä. Niin, siis mä niin kuin, että vaikka teknologialla pystyy tekemään just hienoja juttuja, niin se ei opeta meille oikein aika väärää. Ja se ei tee meistä parempia ihmisiä. Siis niin kuin, että se ei opeta meille myötätuntoa, eikä se opeta meille moraalia. Ja niin poispäin. Niin ehkä toinen tavallaan, että mitä mä niin kuin meinasin tuossa sille, että kuinka paljon osaa haastaa itseään vielä viisikymppisenä, niin se on ehkä se, mitä mä tässä eniten mietin, että tämä kehitys tulee kiihtymään ja se tulee niin kuin, ei tästä tule nyt niin kuin laantumaan sinänsä, niin. Maailma tulee muuttua, mutta se, että osaako tunnistaa sen, mikä on niin kuin hyvää ja kaivattua ja niin kuin tervettä itsensä haastamista ja poisoppimista niistä käytännöistä, ja mikä on sitten taas, niin kuin, että ei kannata. Niin se on varmaan se, minkä kanssa jokainen tulee painia ikuisesti, että niin kuin, onks me nyt vaan jäärä, kun mä ajattelen, että toi vanha oli parempi, vai onko mä viisas, kun mä näen, että se vanha oli parempi, että ei kannata mennä eteenpäin. Niin, en tiedä. Se on aika iso kysymys. Se on aika iso kysymys. Mutta sanotaan, että 2000, kun mä oon 50, on vuosi 2045. Silloin pitäisi olla siis ympäristötavoitteet saavutettu, eikö vaan? Ja näen, että toivottavasti. Niin, että sä työskentelet sen eteen tai niin kuin laitat omaa ennustetta sen? Niin, tai sanotaan näin, että mä ainakin kannan korteni kekoon, että se inhimillinen vallankumous, että, mä niin kuin, että me opittaisi näkemään se hähmäinen, ja siis nojaamaan näkymättömään, että me ei voida laittaa uteliaisuutta eikä myötätuntoa eikä rohkeutta niin kuin Exceliin eikä numeroihin ja tilastoihin. BKT ei mittaa opettajien intohimoa tai mitä tahansa muuta niin kuin tärkeää asiaa elämässä. Niin jos me vaan johdetaan numeroilla, me optimoidaan, kehitetään ja kiihdytetään ja tehostetaan ja talouskasvua. Jos me vaan pyritään kasvamaan, niin ne asiat, mitkä nämä numeroissa voi unohtua. Ja sit siinä kohtaa, kun me tehostetaan niinku liian pitkälle, että me unohdetaan ihminen. Niin. Et me ollaan vaan niinku ihmiskoneita tai robotteja, että me unohdetaan siis nämä tämmöiset inhimilliset arvot. Niin silloin elämänlaatu kärsii. Ja en tiedä, onko nyt jo merkkejä siitä. Meidän mielenterveys globaalilla tasolla, me nähdään, kuinka merkittävä haaste se on, ja me nähdään niin kuin signaaleja, että hei, tämä ei välttämättä saa meitä voimaan hyvin, tämä jatkuva vertailu, kilpailu, yksilökeskeisyys, kaikki tämä, niin ehkä mä kannan korteni kekoisesti, että me opittaisiin näkemään niin kuin ne asiat, missä kannattaa onnistua. Ja tässä kirjassahan, tässä sulta on tullut siis kaksi kirjaa aika tiiviiseen tahtiin, tulevaisuuden lukujärjestys ja nyt tämä tulevaisuuden identiteetti, niin tässähän sä haastat aika paljon niin kuin yksilöä pohtimaan omaa identiteettiä ja minkä tai miten sitä ylipäätänsä kannattaa ajatella. Joo. Mikä oli sulla niin kuin se tausta, että miksi sä oot halunnut pureutua tämmöiseen aiheeseen kuin identiteetti? Niin. Mä luulen, että kirjan kirjoittaminen ainakin mulla lähtee aika pitkälti siitä, että mitä mä halusin itselleni opettaa ja niin kuin itse oppia. Niin, onko sä huomannut se, että usein kun kirjoittaa kirjaa, niin sitä kirjoittaa itse asiassa itselleen? Siis ihan täysin. Se on niin kuin jännä. Että sehän on tavallaan laatuaikaa, että voi tehdä niin kuin joku kustantaa sen, että sä työstät itseäsi. Ei kun oikeasti, se on ihan uskomatonta, että niin kuin jossain kohtaa sitä huomaa, että mä niin kuin mietin itseäni, mietin perhettä, ystäviä, kaikkia niin kuin tavallaan, että sen laittaa ihan erilaisen kontekstiin. Niin. Ja se on aika hyvä niin kuin reality check, että se on relevantti. Että se tuntuu siltä, että hei, mä tiedän, että kuka lukee tai kenelle tämä on tai jotenkin näin. Mutta siis tuossa identiteettijutussa ehkä niin kuin pohja kaukana jo. Mutta kun mulla on aika sillisalattitausta, mä oon siis koulutukseltani kuitenkin edelleen säveltäjä. Mutta sitten kuitenkin tällä hetkellä yrittäjänä siis teen puhekeikkaa, kirjoitan näitä kirjoja. Sä oot mukana näissä Myanmarin opetus. Niin, siis mä oon perustanut muutaman firman. Yksi on Myanmarissa, on ollut siellä piilauksessa opiskelemassa ja sitten mulla on tää sävelkelo, mistä kaikki lähti. Siis, mulla ehkä oli joskus just sitä, että mikä ihme rönsyilijä mä oon. Kun mä niinku, että jos joku esittelee mut tai jos mun pitää kertoa itsestä, niin se on yllättävän vaikeeta, kun
mun on vaikea laittaa itseäni semmoiseen boksiin, tai jotenkin ihmiset hämmentyy, jos mä kerron. Niin mäkin sanoin heti, että mä en kuule Perttu käytössä nyt mitään titteliä. Mikä on mahtavaa, koska siis just niin kuin mä tuolla sanon, että niin. Kumpa ihmiset olisi muutenkin kuin tittelirimpsu. Niin, ritirimpsu. Joo, nimenomaan. Mutta siis ehkä se tuli siitä, että mä koin tarpeen, että mun pitää pystyä jotenkin selittämään itselleni, että kuka mä oon, koska nämä tämmöiset perinteiset tittelit, ne tuntuu, että ne on aika kaukana toisistaan, tämä säveltäjä ja futuristi ja kirjailija ja puhuja ja maailmanparantaja ja niin poispäin. Niin silloin mä niin kun sain tämän ajatuksen, että kun meillä on, suomen kieli on niin uskomattoman niin kun notkea ja upea, että me voidaan tehdä taidosta titteli, siis joku niin kun tekeminen, niin. Voidaan siitä tehdä titteli, jos sä oot hyvä yhdistämään, sä oot yhdistäjä, niin. Sä voit olla innostaja, mahdollistaja, värittäjä, kirkastaja, mikä tahansa verbi, siitä voi tehdä tämmöisen taitotittelin. Mä aloin miettiä, että jos mä mieluummin määrittäisin itseni taitojen ja ominaisuuksien kautta, enkä sen niin kuin toiminimen tai työnimikkeen kautta, niin silloin se tulisi vähän lähemmäs. Että niin. Jos mä kerron, että hei mä väritän, mä kirkastan, niin se heti kertoo vähän niin kuin, että okei, mitä mä niin kuin, mikä se mun osaamisen ydin on. Jos mä sanon, että mä oon sihteeri tai mä oon data-analyytikko, niin se ei vielä kerro, että niin kuin, mitä sä oikeasti teet. Niin sit mä aloin miettiä, että no mikä sana kuvastaisi mua. Ja mä oon vaihtanut sitä muutamaa kertaa. Ensimmäinen taas olla kirkastaja. Joo, niin mä ajattelin, että se on sulla täällä myös ensimmäisenä. Ja joo, mä mietin, että kuka sä oot, täällä on kirkastaja, yhteyttäjä, komponeeraaja, vaalija, värittäjä, joustavoittaja, aistittaja. Niin, kyllä mäkin niin ajattelin, että tämä kirkastaja on. Niin, mutta... Ja noitahan voisi kehittää vaikka niin, siis tuossa vaan muutama esimerkki. Niin, täällä on keksi oma titteli siinä niin, lopussa. Niin. Mutta siis, mut se on ollut kirkastaja jossain vaiheessa, sit se oli värittäjä. Sitten se on ollut maustaja ja sen sellaista, mutta pointti ehkä se, että mä jossain kohtaa huomasin, että säveltäminen, yrittäminen, innovoiminen, keksiminen, nämä kaikki jutut, mitä mä teen, niin se prosessi on ihan sama. Et vaikka se kirkastaminen, että mä rakastan sitä, kun mä pystyn kirkastamaan jotain asiaa tai ideaa tai konseptia. Se tapahtuu välillä puhumalla, välillä kirjoittamalla, välillä se tarvitsee musiikkia, että joku tunne tai muu tulee niin kuin esiin. Silloin mä niin kuin tajusin, että hei, Et yhtäkkiä mä niinku löysin yhteisen nimittäjän. Että mä en olekaan niinku outo, kun mä teen kaikkia näitä juttuja, vaan että se piti vaan sanottaa niin. Eri tavalla. Ja tässä ei ole niinku tavoite nyt jotenkin luoda synonyymejä kaikille eri ammattille tai semmoista, vaan niinku vahvistaa, tunnistaa oma vahvuus. Ja löytää tavallaan se, että missä mä oon hyvä. Ja se on yllättävän vaikea rasti, kun kysyy ihmisiltä, että hei, kuka sä oot, missä sä oot hyvä. Niin. Se pitää vähän kaivaa. Niin. Mä luulen, että se johtuu vaan siitä, että meidän sanavarasto. Meillä ei löydy sanoja, termoja, konsepteja, käsitteitä. Niin tossa mä pyrin niinku tuomaan, että hei, entä jos tällä tavalla puhuttaisiin, niin löytyisikö jotain uutta? Sulla on tuolla, koska tittelithän on myöskin ihmisille tapoja ikään kuin liittää ihmiset kuuluvaan johonkin ryhmään, eikö niin? Ja sä puhut tuolla paljon niin kuin tämmöisestä ryhmäidentiteetistä ja sulla on siellä semmoinen lause, että ryhmä, johon kuulut, ei pitäisi olla tärkein asia sinussa. Eli tavallaan, ja sä tavallaan puhut paljon siellä tästä niin kuin tämmöisestä vertailemisesta, että miten me muodostetaan sitä identiteettiä jotenkin tekemällä näitä raja-aitoja ja vertailemalla. Ja siinä mielessä niin sehän on tavallaan kauhean turvallista. Et eikö niin, mä ajattelin, että mä oon psykologi, niin sitten kun mä oon psykologi, niin sitten mä oon psykologi, niin mun ei tarvi, mä voin aina sitten niinku vedota siihen, että me psykologit ajatellaan näin ja me tehdään näin. Ja viimeisen psykologisen tiedon mukaan asiat on näin ja mun ei tarvitse tavallaan ottaa asioita niinku omiin nimiin. Just niin. Mutta toi on asia, jota mäkin oon ihan hirveän paljon niinku pohtinut, että niin. Et sehän niinku... Koska multakin esimerkiksi usein, vaikka muistan silloin aikoinaan, kun valmistui ja sitten esitteli, että on psykologi, niin sitten ihmiset kysyivät, että ahaa, mitä suuntausta sä edustat? Ja sitten mä olin aina siellä aivan hämmentynyt, että pitäisikö tässä nyt vielä edustaa jotain suuntausta? Ja sitten mä rupesin niinku usein vastaamaan, että mä edustan niinku pääasiassa itseäni. Että mä yritän niinku pääasiassa niinku elää tätä kuitenkin ilonana tätä elämää, enkä jonain muuna. Mutta niin, sä olit sanomassa. Itse asiassa on hauska, mä kysyin mun mummolta joskus silloin kirjankirjoittamisvaiheessa. Mä niinku kerroin tätä ideaa ja näin ja selitin nämä taitotittelit, jos sun pitäisi... Niin kuin mummo vaalit, jos mä kysyisin sinulta, kuka sä oot, niin. Miten sä vastaisit? Miten mummo on? Omalla etunimellä. Musta oli niin. Ihana, että niin kuin, musta se, toi oli niin kuin tavallaan, että niinhän sen pitäisi olla. Niin. Jokainen on niin kuin, no, oma itsensä, oma etunimi. Mutta toi on kyllä kiinnostavaa. Mä huomasin kanssa itse kirjoittaessani, että kun monestihan me kirjoitetaan, että vaikka mä yksin omassa huoneessa tai kotona tai muuta, niin kuin
kirjoitan tekstiä, me kirjoitan me-muodossa. Mm. Et monesti me ajattelemme ja, mm. ja sitten mä aloin miettiä, että ketkä me? Mä kirjoitan tässä itse yksikseni. Ja silloin mä tavallaan taisin... Sulla on tämä, että kiinnitä huomiota siitä, miten ihmiset puhuvat itsestään, mutta yleistävät sen kaikkia koskevaksi. Just. Mä oon poininut sen lauseen täältä. Koska se on varmaan myös noissa titteleissä se niin. juttu, että kun mä koen kuuluvan johonkin ryhmään, joo. mä olen opettaja tai lääkäri tai lakimies tai myyjä tai mitä tahansa, niin tavallaan me haetaan tukea semmoista läpi niin kun me haetaan tukea näkymättömästä joukosta ja me yleistetään se niin kuin, tai me sanotaan, me yhdytään tämmöiseen porukkaan vahvistaaksemme omaa argumenttiamme, että me opettajat, tai kaikkihan sen tietää. Että ja jotenkin se, että me puhutaan itsestämme, mutta me haetaan tukea siitä ryhmästä, johon me kuulutaan. Joo. Ja silloin se on niin kuin vahvemmin meidän viesti. Mm. Ja sen takia niin kuin, siellä on vaikka just se, minkä sä sanoit, se lause jotenkin näin, että ryhmän ei pitäisi olla kiinnostavin asia sinussa. Niin, niin. Ja tavallaan, että me nähtäisiin ihminen ei sen ryhmän edustajana. Niin. Koska sitten menee, voidaan kokonaan puhua erikseen niin identiteettipolitiikasta ja siitä, että miten niin se ryhmä, että kun mä sanon jonkun ryhmän tai jonkun asian, niin. se muodostaa heti vastakkaina. Tai se tavallaan on olemassa vastakohta. Joo. Jos mä oon introvertti, no mä oon sitten erilainen kuin extrovertti. Jos mä oon suomalainen, ahaa, sä oot erilainen kuin ruotsalainen. Mm. Tavallaan me, kun me luodaan ryhmä, me luodaan myös tämmöistä niin kuin, no, eri ryhmiä. Mm. Ja sitten tietysti niihin tulee vielä alaryhmiä, ja sitten alaryhmiä, tavallaan meillä on semmoisia uskomattomia siiloja, joo, niin kuin, joo. kuka mä oon. Ja tuntuu, että jo. Yhä niin kuin, enemmän me mennään siihen suuntaan, että me niin kuin, ollaan tosi tarkkoja siitä, että enää ei riitä ne tietyt yhteiset asiat, että hei, näähän yhdistää meitä, vaan se pitää olla yhä tarkempaa, että ollaanko me kaikesta samaa mieltä. Että joku on samaa mieltä, että meillä on kaksi eri kuppikuntaa heti, eikä niin kuin, yhteiset vaikka sukulaiset tai yhteinen isänmaa tai yhteinen työpaikka tai mikä se onkaan, se ei enää riitä, että hei, että me ollaan samanlaisia, vaan nyt niin kuin alkaa just se iloutuminen tapahtuu, niin se olisi niin kuin hyvä välillä myös taistella, että mennä toiseen suuntaan, että nähdään niin kuin jotenkin yhteistä enemmän toistemme kanssa. Mä mietin sitä joskus, että jos me osattaisiin lähestyä tällä tavalla, että nekin ihmiset, jotka tekee jotain, mitä meidän on vaikea ymmärtää, miksi toi ajattelee toi, miksi se tekee noin, vaikka nyt viime yönä, kun ne murtautuu tai meni sinne kongressiin, niin se on vaikea käsittää, mutta jos sitä lähestyisi niin, että mihin hyvään tuo ihminen pyrkii. Johonkin hyvään ne pyrkii. Niin, heillä on niinku uskomus siitä. Keino, ne uskoo, niinku, kaikki pyrkii johonkin, on se sitten turvallisuus tai vakaus tai hyväksyntä tai joku muu, mutta meillä on vain eri keinot. Mm. Ja jokainen luulee tekemänsä sen ainoan oikean viimeisen, se tämä ratkaisu, tämä näin mun pitää tehdä. Mm. Se on hyvä esimerkki tässä tavallaan, että tässä, että kun valtiot sotii, niin tavallaan molemmilla on niin kuin tavallaan se oma oikeutuksensa. Mitä ne perustella, ja sitten lopputuloksena se, että ollaan sodassa. Ja just kuitenkin näin. Se alkuperäinen tarkoitus on molemmilla sinänsä ollut varmasti ihan niin kuin hyvä ja perusteltu. Niin just se, että tavallaan pyrkisi löytämään niitä yhteisiä nimittäjiä. Mm. En tiedä, onko se jo klisee, mutta on se hyvä muistutus edelleen. Niin. Ja sitten mä tykkäsin tosi paljon siitä, kun sä puhuit niin kuin, tavallaan asioista itsessään, että miten kauneus riippuu sopivuudesta. Sulla oli siellä tämmöinen esimerkki, että talo ei itsessään ole ruma, vaan se ei vaan välttämättä sovi johonkin tiettyyn paikkaan. Ja meillä ihmisillähän on nyt mä kanssa sanon tätä hän päätettä, meillä hän on. se eikö se tule? Se on, ja, kun kaikki, mä huomasin, että se on niin totuttu. Niin. Mutta just se, että esimerkiksi tämmöinen, kun kuuntelee usein ihmisten puhetta ja varmaan omaakin puhetta, että sanotaan vaikka puhuja, eikö niin, sä oot puhuja, niin sitten puhujistahan on usein se, että oliko se niin kuin hyvä puhe, tai että onko se hyvä puhuja vai onko se huono puhuja, tai onko se joku laulaja hyvä, sä oot varmaan Siviksessä huono, että muusikkojakin kohtaa olla aika arvottomia, onko se joku sävellys hyvä, tai niin kuin näin, niin mistä siinä on kysymys, että me mikä funktio sillä on, että meidän täytyy tehdä sitä, koska mun mielestä sä hirveän hienolla tavalla haastat sitä, että asiat itsessään ei ole rumia tai kauniita tai huonoja tai hyviä, vaan ne on vaan sopivia tai sopivampia johonkin. Siis jotenkin tämä on just niin kuin, tai se esimerkki, mikä mulla siellä kirjassa on tämä, että meidän pitää ymmärtää konteksti. Niin, niin. Että jos me ajatellaan, että meidän tapa tehdä joku asia, on se hyvä. Se sanotaan, että se vaikka toimii täällä meillä Suomessa, niin eihän sitä sellaisena voi siirtää muualle, koska silloin käy just tämä rumatalo-efekti, että meillä se sopii ympäristöön, mutta se ei sovi jossain toisessa maassa. Niin. Ja sen takia... Punainen rintamamiestalo. Niin, esimerkiksi. Niin se, että meillä on paljon sellaisia ihanteita, että hei,
tämä on se oikea tapa elää, näin se kannattaa tehdä, tämä on toimiva ratkaisu, kaikkien pitäisi tehdä näin. Ja sitten me jotenkin ollaan niinku ottamassa sitä taloa, niin. Ollaan, että hei, tämä talo pitää laittaa joka paikkaan, eikö vaan? Ja sitten me niinku just tehdään se virhe, että kauneus ei ole niinku objektissa, vaan sopivuudessa. Mm. Että se palvelee, se auttaa, se sopii siihen ympäristöön. Ja niin kun oli sitten kyseessä demokratia tai nationalismi tai joku aate tai mikä tahansa, niin aina on niin kun hyvä kysyä, että miten se palvelee tätä päivää, tätä hetkeä, tätä aikaa ja tätä meidän ympäristöä. Niin se on myös semmoinen, että sen takia mä niin kun just aina vähän niin kuin nousee ne karvat pystyy, kun joku sanoo, että hyvä tai paha, tai jotenkin niin kuin on valmis jotenkin sanomaan. Tai hyvä että, tai huono. Niin, että et sopiva. Niin. Tai ei ole sopiva. En tiedä, siis niin. Mulla on niin kuin, mä en tiedä saanko mä sanottaa sitä ajatusta, mutta että kun me tänä päivänä meillä on niin kova tarve jotenkin osoittaa kaikessa, että se mitä me tehdään on hyvää tai tärkeää tai relevanttia tai arvokasta. Ja sitten joku asia, mikä ei ole tällaista, nähdään, että hei, se on huono, se on mitätön. Ja me ollaan siitä kautta menossa maailmaa, missä me ei uskalleta ottaa riskejä tai olla luovia, koska me halutaan sitä lopputulosta vaan. Kun luovuushan on sitä, että me niin kun uskalletaan tehdä myös väärin ja niin kun kokeilla ja niin kun tehdä uusia juttuja. Niin tässä on vaarana se, että kun me niin kun, me ei kestetä semmoista huonoutta tai semmoista niin kuin keskinkertaisuutta tai näin, niin kaikille niin kuin henkilöt, jotka luo jotain ja tekee jotain, tulee valtavat paineet, että pitää aina onnistua. Mm. Ja tämä ehkä nyt on vähän off-topicia, mutta jotenkin mä niin kuin näen sen, että jotta me voidaan löytää ja kehittää niitä tulevaisuuden myös hyviä ratkaisuja ja uusia keksintö- ja innovaatiokonsepteja, niin meillä pitäisi olla ympäristö, missä me uskalletaan myös mokaa, ja me voidaan epäonnistua, ja se on niin kuin ok, että me ei tavallaan tapeta sitä luovuutta ennen kuin se prosessi olisi alkanut. Niin ehkä tässä on sekin, että niin kuin kokeillaan, löydetäänkö sopiva, niin. Eikä että tehdään mahdollisimman hyvä. Joo, toi on ihanasti sanottu, että tehdään mahdollisimman sopiva sen sijaan, että tehdään hyvä. Tällainen, mua on aina vähän karsastanut tällainen huippuusajattelu. Siis monilla aloillahan tämmöinen, että me halutaan olla maailman parhaita. Me halutaan olla, ja vaikka tässä omallakin alalla, niin paljon niin kuin tietysti näkee, mitä ihmiset tavoittelee ja tavallaan tämän tyyppistä. Niin mä oon aina tavallaan niin kuin miettinyt, että se on vähän niin kuin tavallaan epäkiinnostavaa yrittää olla paras, koska mistä niin. mikä on se paras? Ja kuka sen taas määrittelee? Niin, tavallaan, niin. että maailma ei ole ollut kovin hyvä kritiikki arvioimaan, mikä on hyvää ja arvokasta. Mitä se tarkoittaa? Että silloin, kun me ollaan kehitetty jotain, oli se taidetta tai teknologiaa, niin on aika moni vähätellyt. Ei tästä niin, tule omana mitään. Aikanaan. Niin, omana aikanaan. Me ollaan osattu, että maailma ei ole kovin hyvä kritiikki sanomaan, että hei, tosta tulee iso juttu. Tai tuo taiteilija, niin ai että se on niin kuin meidän taidekaanonissa, vaan me ollaan saatu lytätä ne, me ollaan saatu kritisoida, me ollaan saanut vähätellä. Kuollut köyhinä sairauksiin, maailman parhaat taiteilijat. Niin sen takia niin kuin nytkään mun niin kuin luotto siihen, että maailma olisi tosi hyvä kriitikko sanomaan, että mikä oli hyvä, niin että me nähdään se ehkä vasta ajan myötä. Joo. Ja me tavallaan, että se on jännä, siis jos nyt mennään vähän enemmän taiteisiin, niin kun tänä päivänä meillä on niin semmoinen hyötyajattelu, niin joku voisi sanoa, että no mitä hyöty on runoista? Mitä hyöty on runoilijoista? Ja siis joku perusjamppa, niin ei tarvitse, eikä niin kuin, ei kiinnosta, eikä ja ihan sama. Ja on turhia. Niin, kunnes isä kuolee, kunnes sisarus kuolee tai tulee sairaaksi tai rakastuu johonkin tai sydän murtuu. Silloin sit taiteesta, joka oli aikaisemmin niin kuin luksusta tai turhaa, niin sit tulee niin kuin ruokaa. Sit tulee jotain välttämätöntä. Ne sanat koska, luottaa ja hoitaa. Niin, ja, koska me aletaan miettiä, että, niin kuin, että onko kukaan tuntenut sitä, mitä mä tunnen. Onko kellään ollut tämmöistä fiilistä. Sitten me käännytään runouteen tai musiikkiin tai taiteeseen ja sitten me saadaan lohdutusta sieltä. Me koetaan, että hei, nyt mä ymmärrän, että tämä jäsentää jotenkin. Ja se on niin kuin Se on jännä, niin kuin, että me ei olla kovin hyviä niin kuin, välttämättä aina sanomaan, kun kaikki on hyvin ja jotenkin, kun eletään sitä meidän peruselämää, että mikä on äärettömän arvokasta ja hyvää. Niin. Kunnes sitten
Toi on hyvin sanottu. Toi on hyvin sanottu. Maailma ei välttämättä ole just maailman luotettavin kriitikko, kunnes jotain pahaa käy. Niin. Sitten me niin kuin nähdään, mikä olikaan arvokasta ja tärkeää, mitä piti vaalia. Niin. Vaikka nyt, ehkä tämä on kaikki sitä, kun viime yönä se kun kongressiin mentiin, niin tavallaan tässä niin kuin vaikka demokratia ja muu, niin tavallaan mietti, tajuu sen, että niin kuin, mitkä olikaan niitä asioita, mitä pitää aktiivisesti vaalia. Niin. Että se ei ole itsestäänselvyys, että meillä on sellaisia. Tässä kirjassa mä tykkäsin siitä, kun ihmisillähän, mäkin törmään paljon siihen, että ihmiset käyttää tämmöistä termiä, että joo, mä tunnen itseni, joo, mä tiedän, kuka mä oon. Ja musta tämä kirja niin kuin ihanasti haastaa sitä, että eihän me oikeasti niin kuin loppujen lopuksi välttämättä, tai mä en tiedä, että onko se edes päämäärä, että me voidaan joskus ikään kuin tuntea itsemme, vai että onko se itsetuntemuskin niin kuin sitä, että me, toi kun sä puhut tuosta sopivuudesta, että se on jotenkin sitä, että me jotenkin tunnistaa, että kuka mä oon nyt tässä porukassa, tai kuka mä oon tämän ihmisen kanssa, tai kuka mä oon niin kuin näitä asioita tehdessäni, tai kuka mä oon, koska sullakin varmaan, kun sä esimerkiksi liikut eri maissa, niin se kokemus itsestäni, sehän voi olla kauhean erilainen, että kun liikkuu täällä Helsingin kaduilla, tai nyt menee jonnekin Nurmijärvelle, mistä sä oot kotona, tai siellä Piilaaksossa, että sä tunnet olevas niin kuin eri ihminen, niin ole. Joo. Mä ehkä just näen, tai jotenkin jos identiteetti pitäisi visualisoida, niin ehkä ne olisi niin kuin eri kerroksia tai eri suuntia tai jotain tällaista, koska mä en koe, että mä niin kuin muutun tai jotenkin otan toisen identiteetin käyttöön, vaan mä niin kuin näytän ja paljastan eri puolia itsestäni. Niin. Kun mä oon siellä sävellys niin kuin moodissa, niin se on edelleen Perttu, vaikka se on vähän eri puoli musta, mutta sitten kun mä oon siellä Myanmarissa tai Piilaksossa tai muuta, niin jotenkin mä niin kuin rohkaisin ihmisiä just ajattelemaan enemmän tällä tavalla, että se on niin kuin kun nyt paljon puhutaan semmoisesta, niin kuin mulla kirjassakin, että avokado vai sipuli. Kun avokado on se, että seuraa sisintäsi. Niin se on se iso ydin. Niin se on se iso kivi ja tavallaan se on se. Ja jotenkin, että niin kuuntele sisintä, ole itsellesi niin kuin jotenkin rehellinen tai muuta. Ja sitten mä mietin, että eikö se on sipuli. Meissä on näitä kerroksia ja jotenkin ei ole jotain sisintä, vaan on eri puolia, eri tilanteita, eri jotenkin niin kuin, sallittaisi itsellemme myös se, että olemme niin kuin, olemme monipuolisempia kuin ehkä osaamme sanoa tai ymmärtää tai sanotaan, että ne sanat, mitä me käytetään itsestämme, niin rajoittaa. Mutta jos sä ajattelet, että kun sä sanoit, että sä oot se sama Perttu, kun sä sävellät, mutta sä käytät vain eri puolia. Mutta jos sä ajattelet nyt, että kun sä lähdit kirjoittaa tätä kirjaa, niin se Perttu, joka ei ollut vielä kirjoittanut tätä kirjaa, ja Perttu, joka on kirjoittanut tämän kirjan. Niin onko se sitä mieltä, että se on sama henkilö? No siis muuttunut henkilö. Niin. Sama muuttunut. Siis totta kai niin kun... Koska tavallaan sun kokemusmaailmahan. Niin. Se, että sä oot kokenut tämän kirjoitusprosessin, ajatellut ne kaikki ajatukset, tuntenut ne kaikki tunteet, saanut kaikkea sitä palautetta. Joo. Niin onhan se niin kun tuonut suhun... Se on jättänyt jäljen. Niin, se on jättänyt jäljen, se on tuonut suhun jonkun kerroksen tai se on vahvistanut jotakin kerrosta. Kyllä. Se on niin kun muisti jälkenä, niin eihän niitä jälkiä ollut sinussa ennen kuin sä lähdit tekemään totta. Tämän. Ja se, siis näinhän se on, että me tavallaan... Niin kun mukanamme tuodaan se koko meidän historiamme, kaikkea, mitä me tehdään. Niin. Ja siinä mielessä niin kun kaikki vaiheet ovat olleet hyvin tarpeellisia. Siis että ollaan päästy tähän hetkeen. Välillä kun mä käyn myös kouluissa puhumassa ja niin kun yläasteikäiset tai lukiolaiset ja monesti joku opettaja tai välillä nuoretkin niitä kysyy vähän, että no, jos sä olisit nyt lukiossa, niin mitä sä tekisit tai mitä neuvoja sanotaisit itsellesi, jos sä olisit tämän ikäinen. Ja siinä on niinku houkuttelevaa tietenkin kertoa kaikki nämä elämän viisaukset, mitä on niinku saanut. Mutta sitten mä mietin silleen, että no, jos mä oikeasti olisin vakavissaan tilanteessa, mä voisin kertoa itselleni 10 vuotta sitten jotain, niin en kertoisi mitään. En haluaisi niinku spoilata jotain asiaa, vaan et mene ja opi ja tee. Ja tavallaan, jotta päästään tähän, missä nyt ollaan, tarvitaan ne eri mutkat. Niin siinä mielessä mä en usko oikoreitteihin tai semmoisiin, että jotenkin jollain, jotenkin, että parhaiten asiat edelleen oppii, kun ne oppii vähän niin kuin kantapään kautta. Niin, että jos ajattelee tämmöistä niin kuin ajatusta oppimisen nopeuttamisesta, kun säkin oot niin kuin tässä oppimisen niin kuin maailmassa ja puhut paljon siitä, ja että jos ajattelee vaikka tässä toimialalla, missä mä oon, että mä kehitän johtajia ja esimiehiä, niin siinähän paljon on niin kuin haettu niin kuin
ja yritetty tutkia sitä, että millä tavalla voidaan niin kuin nopeuttaa sitä johtajaksi kasvamista tai huippujohtajaksi kasvamista. Ja se kysymys on se, että onko se niin kuin mahdollista, koska just tietyllä tavalla silloinhan, jos sä nopeutat, niin mä jotenkin ajattelin, että jos sä nopeutat jotain juttua, niin silloin se tulee myöskin nopeammin sieltä putkesta ulos. Mm. Siis saako se kiinni tavallaan siitä, että kun ihminen siis menee läpi tiettyjen kokemusten, niin sitten kun ihminen on mennyt tiettyjen kokemusten läpi, niin sehän ei halua välttämättä viipyä niissä samoissa kokemuksissa ihan mielettömän pitkään. Et mä ajattelen taas, että sitä pitäisi taas hidastaa sitä, että ihmiset just olisi... Niin. Siis easy come, easy go. Niin. Eikö vaan, että tavallaan se, minkä on vaivalla saanut, niin sen saa pitää mukanaan. Niin. Ja sitä ei kukaan sulta vie. Niin. Ja kyllä mä sen huomaan ihan vaan, niin kuin, jos musiikkiharrastuksessa, että kun on kerran ne treenit tehnyt, niin vaikka mä en ole kuukausin soittanut, niin se touch on edelleen, mä soitan selloa, niin tavallaan, niin, että niin se löytyy sieltä. Mutta sitten jotkut asiat, kun mä oon pianosta itselleni soittanut ja näin opetellut, niin vaikka mä pärjän, niin ei siellä ole sitä samaa taustatyötä ja huomaa tekniikassa, että ei se samalla tavalla kanna. Mm. Ja on tiettyjä asioita siinä elämässä. Siinä ei ole sitä syvyyttä tai niin sitä, niin kuin niitä kerroksia siinä asiassa. Se on vaan epävakaammalla pohjalla. Mm. Ja niin kun on tiettyjä asioita, mitä ei voi kiihdyttää ja tehostaa, vaikka lapsen kasvaminen. Et se on steroideja. Hyvä. Niin. Mutta se kun miettii vaikka jotain päiväkotia ja muuta, niin... Eikö se absurdi ajatus, että me haluttaisiin lapsista nopeammin aikuisia? Eikö se on siis kamalaa. Jos ajattelee, että eikö se ole siis aivan kamala ajatus? Niin. Kun voisi ajatella, että se pitäisi... Tai niin kuin, että sehän pitäisi olla päinvastoin, että miten lapsi saisi olla mahdollisimman pitkään lapsi. Just niin. Ja siis kun vaikka siellä Myanmarissa tai no sit Singaporessa, Kiinassa, muualla, niin on nähnyt myös sitä, että he 3-vuotiaana matikkatunneille. Että aloitetaan tämä vähän niin kuin vuotta aikaisemmin, niin sitten pärjätään paremmin kuin ne kaverit. Ja sit niin kuin se työ ja se taakka, mikä tulee jo pienenä, että hei nyt niin kuin ikään kuin tehdään palvelus sille lapselle, mutta sitten kuitenkin niin se on, niin kuin, se on karhun palvelus. Niin, koska se tulee sen kaiken vastuun piiriin liian aikaisin ilman, niin, että siellä on niin. Niin tavallaan se, että niin kuin lapsikin tarvii sen tietyn ajan, eikä siellä voi kiihdyttää sitä kasvamista, oppimista, niin johtajuus on ehkä vähän samanlainen, että ei me voida niin kuin, me voidaan tehdä se hyvin tai huonosti tietenkin, mutta se, että niin kuin, ei kaikesta, niin kuin, joidenkin asioiden oppimiseen menee puoli elämää. Ja se on niin kuin meidän, modernille ihmiselle se on vain niin kuin vaikea rasti, että sä tarvit ehkä 10 vuotta, että susta tulee myötätuntoinen tai huomaavainen tai ystävällinen. Me voidaan vaikka teknologialla tehdä susta mahtavaa. Me voidaan antaa sulle niin kuin johtajana ihan valtavasti valtaa päivässä. Mm. Sut voidaan valita johonkin positioon. Yhtäkkiä sulla on valtat yleisesti kaikki. Mutta me ei päivässä voida tehdä susta niin kuin viisasta, ymmärtäväistä. Mm. Ja se on niin kuin se ristiriita, että tänä päivänä meillä on myös niin kuin tavallaan johtajia tai vaikuttajia tai muita, joilla on valtavat yleisöt, valtava valta, mutta sen vallan saamisen mukana ne ei ole yhtään niin kuin paremmiksi ihmisiksi tullut, kun se on tapahtunut niin nopeasti. Niin. Ja just niin, että se, että semmoinen hitaampi... Mieli on spoilaantunut siinä ja sinne on lorahtanut kaiken näköisiä nesteitä. niin sitten jotenkin just se, että joidenkin asioiden oppimiseen menee vuosia tai puoli elämää ja siihen niin kuin pitää sitoutua. Ja se kuuluu olla niin. Niin, ja se kuuluu olla niin. Mm. Niin ehkä tämä on myös sitä, mistä me puhuttiin vähän, niin kuin, että tämä aika, kun me tykätään tehostaa ja optimoida ja nopeuttaa, niin... Ja se on tullut sieltä teknologian maailmasta, kun siellä se on mahdollista. Mm. Mutta ihmiset ei ole samanlaisia. Niin mä huomaan itse tuossa niinku valmentamisen puolella, että koska tässä mä oon ollut niinku 23 vuotta niinku valmentamisen toimialalla. Ja se, siinä on tapahtunut valtavia muutoksia siinä, että missä ajassa niinku mitäkin tehdään ja mitkäkin on. Niin mä huomaan, että mulla on itselläni niinku valtava semmoinen niinku tarve mennä siihen niinku paljon hitaampaan oppimiseen ja semmoiseen esimerkiksi hitaampiin, pidempiin ohjelmiin. Et jotenkin kun tuntuu, että moni ohjelmi on tiivistetty, että 4 kuukaudessa pitää saada jotain tai 6 kuukaudessa. Mä olisin, että hemmettiin, että tähän menee, niin kuin, näihin alkeisiin menee minimissään 3 vuotta. Mm. Ja jotenkin näin, että se ei kuitenkaan näy sit siellä. Niin kuin, mutta niin, mitä siis sä olit sanonut? Tämän voisi ehkä tiivistää, että tänä päivänä valitettavasti ehkä, niin me arvostetaan enemmän nopeutta kuin syvyyttä. Mm. Me halutaan tuloksia, nopeutta, edetään eteenpäin. Mm. Mutta se syvyys, kun se on sitä hähmästä, missä on tulos, niin tavallaan sit se vähän niin kuin ehkä jää. Pörssikurssit ei nouse, jos me mennään syvään. Niin, se siis,
Mä oon joskus sanonut keikoilla kanssa sitä, että meidän pitäisi tehdä maailmasta parempi paikka, eikä vaan tehokkaampi paikka. Mm, mm. Ja se, että kun lääkäri antaa potilaalle jonkun lääkkeen, se ei mieti, että mikä on tehokkain lääke, vaan mikä on paras. Tämä on se sopiva, eikö vaan? Mikä on sopivaa? Me voidaan tehostaa ja saada joka ikinen koulu ja kauppa ja kirjasto ja niin poispäin niin kuin tosi tehokkaaksi, että siellä ei ole yhtäkään ihmistä. Mm. Robotit hoitaa ja pyörittää kaikkea. Jo nyt pystytään tekemään automaattinen jep. Se on tehokas, mutta onko se parempi? Niin. Ja taas. Onko se kivaa? Onko se sopivaa? Onko se kivaa? Niin, nimenomaan. Niin, onko se hauskaa? Ja ehkä tässä palataan myös niin siihen, että se, että joku voidaan tehdä, niin kannattaako. Niin. Ja se on niin kuin, jotenkin tuntuu, että tämä teema niin kuin tulee mulle uudestaan ja uudestaan. Se on tosi hyvä. Se, että se sopivuus, hyvä, paremmuus, tehokkuus, kaikki tämä, niin mikä on niiden suhde? Maailmasta parempi paikka, ei tehokkaampi. Niin. Sulla oli täällä filosofi Alain de Bottonin, tämä ihmisten läpinäkeminen on niin helppoa ja se ei vie sinua mihinkään. Se oli mun mielestä, se oli myös yksi lause, minkä mä sieltä nostin, koska just tämmöinen, myöskin jos ajattelee tämmöiseen niin kuin asioiden näkemiseen, niin sehän vähän niin kuin liittyy tuohon, että mitä hyötyä siitä sitten on, niin me nähdään kaikkea. Ja meillä on niin kova tarve ymmärtää jotenkin, pyrkii jotenkin selittämään. Ja me ajatellaan, että me tunnetaan joku ihminen ja tiedetään millainen ja kuka se on ja jotenkin näin. Niin, tässäkin se maltti on ihan hyvä juttu. Tavallaan me ei niin kuin imarreltaisi itseämme liikaa, että jotenkin me niin kuin ymmärretään kaikesta kaikki. Me tiedät, että me niin kuin jotenkin ollaan tilanteen päällä aina. Se on ihan hyvä muistaa. Ja ehkä tässä just kun aloitettiin siitä, että tämä oikeassa oleminen. Niin. Niin voitaisiko me jotenkin luopua siitä tarpeesta ymmärtää ja selittää ja olla oikeassa ja osua oikeaan ennusteeseen. Ja kaikki nämä, ihan vaan, että se niin kuin vuorovaikutus ja keskustelu ja debatti, ja, että se voisi jatkua. Koska silloin kun me pyritään, niin kuin, että näin se on, sä oot tällainen, tää on oikea vastaus, niin sitten me pyritään niin kuin sehän lopettaa sen kaiken. Ja jotenkin on kuitenkin arvokkaampaa tulla muiden kanssa toimeen, kuin olla se, joka oli niin kuin yksin oikeassa ja saa sen viimeisen sanan. Ja se on niin kuin, kaikkihan sen tietää tai pitäisi tietää, että eihän se toimi. Siis se, että jos mä niin kuin onnistun nyt niin kuin olemaan oikeassa, mutta toinen loukkaantuu, niin mitä hyötyy siitä? Mitä se auttoi mua? Tai että se, että mä jotenkin onnistun nyt niin kuin painamaan somessa muiden mielipiteet alle, nolaamalla tai häpäisemällä tai jallittamalla tai jotenkin. Niin, jollakin tosi hyvällä argumentaatiotainolla. Niin, se ei ole niin kuin keskustelua, se ei ole argumentointia. Se on niin kuin, eihän sen tavoite, sen keskustelun tavoitehan ei, no sä sen tiedät. Nyt olet sanonut tuon sanan keskustelu monta kertaa ja silloin kun me puhuttiin tästä, niin sä sanoit, että yksihän mistä me voidaan puhua on se, että keskustelujen keskustelemisen tulevaisuudessa, koska multa on tullut se kirja Keskustelun voima, niin tässä voisi itse asiassa nyt sitten vielä tähän meidän niin kuin viimeiseksi teemaksi valita se, että mitä, tai mä oon ajatellut, että mä olisin halunnut kysyä sulta tavallaan ylipäätänsä niin kuin valmentautumisen ja oppimisen, koska niin kuin, että mitä sä näet siitä tulevaisuudesta, koska sähän puhut paljon siitä, että peruskoulussa pitäisi opettaa nimenomaan niitä oppimisen taitoja ja intohimon taitoja, ja sitten niin kuin sä oot puhunut tässä rakastumisen taidoista ja myötätunnosta, mutta jos ajatellaan, sä oot sanonut tämän keskusteleminen, niin mikä sä niin kuin näet, että mikä tulee olemaan niin kuin keskustelemisen rooli tulevaisuudessa, kun nythän robotit ja chattibotit keskustelevat jo tosi paljon monissa paikoissa. No siis varmaan keskustelun ja vuorovaikutuksen taito, niin se on, sanotaan, että vaikka meillä olisi Einsteinin aivot, kukaan ei ymmärrä meitä, tai me ei onnistuta saamaan ideaamme läpi, tai me ei luoda yhteyttä, niin ei mistään siitä potentiaalista ole mitään hyötyä. Jotenkin se, että jos me ei niin kuin tulla toisten kanssa toimeen. Ja mä joskus mietin sitä, kun on semmoinen tutkimus tehty, tai no siinä on parikin esimerkkiä, mutta yksi on semmoinen, missä sotilaat rintamalta jenkeissä palastaa kasvukotiin, ja niillä oli sydämellä aika paljon. Ne oli nähnyt, ne oli kokenut, aika raskain mielin tuli, ja niille tarjottiin mahdollisuus tietenkin puhua ja kertoa ja jakaa, mutta niillä oli vaihtoehto puhua joko ihmiselle tai koneelle. Suurin osa valitsi koneen, koska ne koki, että ihminen
Että mulla on asioita, mitä mun pitää kertoa ja jakaa, mutta ihminen ei ehkä osaa ottaa niitä vastaan. Tai se tuomitsee mut, tai he pelkää, että heidän oma tulevaisuusarmeissa on uhattu, jos he kertoo nämä ääneen nämä jutut. Mutta että heidän on pakko päästä jakaa se eteenpäin. Kone on aika armollinen. Se on anonyymi, heidän ei tarvitse pelkästä reaktio. Jos toinen jo saattaa vastaan, niin he ei ainakaan petty koneen kanssa, koska se on kone, eikö vaan? Niin. Ne Vilmi valitsi koneen. Mä aloin miettiä, että onko tämä sitä, että ihmiset, me ei olla onnistuttu luomaan sopivan turvallista tai sellaista ympäristöä, missä on ok myös tämmöisten asioiden kanssa tulla niin kuin, et kertoa niistä. Vai onko se niin, että koneet on avannut meissä jonkun kanavan, että me koetaan turvallisemmaksi tai rehellisemmäksi. Mm. Tätä on helpompi olla rehellisempi, kun puhuukin koneelle ja ihmiselle. Mm. No sitten on toinen esimerkki tässä samassa tutkimuksessa. Aika mielenkiintoinen tuo tutkimus. Joo, mä en ole tiennyt. Joo, ja sitten siis toinen on, missä lääkärissä, niin yhtä lailla annettiin mahdollisuus, että kerro vaivas lääkäri, kerro vaivas koneelle. Mm. No mitä me tehdään, kun me ollaan lääkärissä, niin jos sulla on joku, no sanotaan, että ehkä sä vähän vähättelet, joku asia vähän nolottaa, sä vähän pyöristelet ja kaunistelet, kun sä kerrot ihmiselle, kun se on vaikea katsoa silmiin ja kertoa, niin kuin, mikä vaivaa. Niin. Mutta sitten kun me kerrottiin koneelle, brutaalin rehellisesti, ei ollut mitään, niin kuin, ei hävettänyt samalla tavalla, me sanottiin se niin kuin on, me jotenkin oltiin avoimempia sen suhteen, että missä kiikastaa, mitä on vialla. Ja toinen esimerkki, mikä vahvisti sen, että me oltiin taas läpinäkyvämpiä koneelle kuin ihmiselle. Mm. Ja kun miettii tätä, että keskustelun taito tulevaisuudessa, niin tämmöiset esimerkit, mä en tiedä, onko se siitä, että me ei olla onnistuttu keskustelun taidossa, vai että me ollaan nyt avaamassa joku ihan uusi ulottuvuus, mitä ennen oli vain ihmisten välinen keskustelu. Tavallaan, että miten tämä muuttaa skeneä, että me voidaan puhua koneen kanssa. Mm. Ja onko se tosiaan turvallista, kun kone, me tiedetään, että me ei tarvitse pelätä, että se ei ainakaan, että se ei reagoi, että se koneen reaktio ei koskaan petä, koska me ei niin kuin oleteta liikoja. Niin. Jos mä ihmiselle kerron, mutta se ei oikein osaa ottaa tai reagoida, että jotenkin mä petyn, että ei olisi kannattanut. Niin. Turhaan kerroin, turhaan niin. Avasin sydämeni, eikö vaan? Niin. Niin keskustelun taito tämmöisessä maailmassa, missä nämä siiloutumiset tapahtuu, missä on niin paljon keskinäisriippuuksia, epävarmuutta ja muuta, niin se, että me pidetään se yhteys yllä, vaikka me oltaisiin täysin eri mielessä, me nähdään, että mihin hyvään tuo tohdin pyrkii, niin. Se ei ole helppoa. Mm. Siis se ei ole helppoa, mutta sen varassa on aika paljon. Mm. Jos me heitän vielä yhden ajatus karkin. Niin. Koska tämä on kanssa niinku, no, ajatellaan näin, että ne, me puhuttiin siitä, että kaikki mitä me ollaan tehty, niin jättää jäljen. Niin, vaan, se jättää muistijäljen ja meidän niinku hermostaa. Just näin. Niin myös sosiaaliset vuorovaikutukset. Mitä me, suurimmassa määrin. Mitä, niin. Kun me tavataan ihminen, me jutellaan sen kanssa, joka ikinen opettaja, vanhempi, sukulainen, naapuri, kaikki ihmiset, ketä me ollaan elämässämme tavattu, on luonut sen tavallaan pohjan, minkä kanssa me niin kuin kohdataan se seuraava ihminen. Tavallaan se on se kokemusmaailma, minkä mukaan me käyttäydytään, kun me käyttäydytään sosiaalisessa tilanteessa. Mm. Jos ajatellaan näin, että okei, tämä tulee ihan hatusta, vaikka ihminen olisi elämänsä aikana tavannut 10 000 ihmistä ja 10 000 dialogia, merkittävä dialogia käynyt, niin se on se historia, millä se pärjää. Kun se menee ja tapaa sen seuraavan. Niin. Mutta sitten jos ajatellaan konetta, vaikka Siri tai niin. Alexa tai Amazon, nehän skaalautuu, eikö vaan? Ne on kaikkien meidän puhelimessa. Mm. Jos Siri tai Alexa kehittyy paremmaksi niin, että se oppii tunnistamaan äänenpainoja ja sanavalintoja, että se pystyy sanoa, että millä tavalla mä sanoin tuon sanan, että mitä mä oikeasti tarkoitan. Me ihmiset ollaan sellaisia, me sanotaan, että mulla oli huono päivä, vaikka niin. oikeasti oli jotain muuta. Niin. Tai näin. Niin se kone pääsee siis sille tasolle, että se pystyy tulkitsemaan ihmistä. Se pystyy alkaa ymmärtää ihmistä. Mm. Ja kone ei ole 10 000 kontaktin varassa, vaan se saa päivän aikana 2 000 000 kontaktipisteitä ihmiseen, niin. koska me jutellaan Sirin tai Aleksan kanssa ympäri maapalloa. Niin. Mikä tarkoittaa, että päivän aikana saa enemmän kokemusta, enemmän historiaa, kuin yksikään ihminen yksinkertaisesti voi elämässään saada. Niin. Eli päivän aikana siitä tulee parempi kuuntelija, tulkitsija ja terapeutti ja lohduttaja, mitä vaan. Koska kun mä sanon Sirille huomenna, että hei, mä aloitan, että mulla oli tämmöinen ja tämmöinen päivä ja huonolta tuntui ja näin. Puolen lauseen kohdalla se tietää jo, että niin kuin, hei, mulla oli eilen 2367 aivan vastaavaa tapausta. Niin. Jos mä vastaan näin, niin tällä todennäköisyydellä sun olo kohenee. Niin. Sitten se sanoo sen, että hei, miten sä osasitkin sanoa ne oikeat sanat, just tota mä tarvitsin. Mun mieli paranee, musta tuntuu, että hei, sä niin kuin, että tätä mä tarvitsin. Jos mä menen ihmisen luo. Hei, kyllä se siitä, niin, eikö vaan, niin. pää ylös, sitten mä koen, että hei, tämä kone oli parempi, se auttoi mua enemmän, se lohdutti mua paremmin, niin. ja tämä tulee ihan vaan siitä, että
kone ei malta, tai ihminen ei pysty elämässään yhtä paljon keräämään kokemusta kuin kone. Ja sitten jos mennään vielä niin kuin eteenpäin, niin päästään siihen, että eikö koneen kannattaisi olla johtaja. Niin. Koska yksikään johtaja ei pysty kaikkien alaisien, koko niin. kansan ihmisten kanssa juttelemaan, mutta kone pystyy. Niin. Ja sillä on paljon realistisempi kuva siitä, että mitä ne kansan syvät rikat oikeasti, mitä ne ajattelee. Ja tämä on niin kuin, nyt menee jo skifiin, mutta siis niin. pointtina se, että kun puhutaan keskustelusta, niin. niin tästä 20 vuotta eteenpäin, mikä on se ihmisen ja koneen, ihmisen ja ihmisen suhde? Niin keskustelun taitaa varmasti tarvitaan, mutta se kokonaisuus on vielä niin kuin mysteeri, että kenen kanssa me keskustellaan ja miten ja mistä asioista. Niin ja ehkä olennaista on just se, että mistä asioista. Ja mikä on sen niin kuin keskustelun funktio siinä. Mm. Mutta ne on niin kuin tosi mielenkiintoisia asioita. Mm. Hei Perttu, onpa ollut todella mielenkiintoista keskustella sun kanssa siis monenlaisista asioista. Kiitos ihan hirveän paljon, että sä tulit keskustelemaan ja kiitos hirveän paljon siitä työstä, mitä sä teet. Se on äärimmäisen arvokasta, että sä luot niitä skenaarioita, joita sitten me itse kukin voidaan pohtia, että mihin me halutaan, mitä skenaarioita me halutaan lähteä vahvistamaan. Kiitos paljon. Aivan samat sanat voisin sanoa takaisin, että keskustelua pitää yllä. Se on ehkä just niitä asioita, mistä puhuttiin, että sen arvo. Mm. Tässä normielämässä, joo, päivät menee ja näin, mutta sitten kun jotain tapahtuu, niin. silloin vähän niin kuin runot, niin se on se ainut asia, mistä me niin kuin löydetään se voima mennä eteenpäin. Et sitä pitää vaalia silloin, kun menee hyvin. Joo. Kiitos. Kiitos.